Morjesta, morjesta. Ihan ensin mä haluan kiittää jotain tässä. Lähetti mulle tällaisia putkiloita, tällaisia kivoja. Ja sitten kai tää muistikortti on tai joku, mikä tää nyt sitten on tällaisen. Kiitoksia paljon näistä. Ja mä oon laittanut teille tänään vähän sen muistuttakaa sitten, kun mulla on seuraavan kerran hukassa, että se on täällä VideoEdit 1 vieressä olevassa lipastossa noi kamat. Mä oon laitellut teille vanhoja videoita tänään. Ihan aikani kulukseni, kun noita tossa nyt on palvelimella niitä on. Toivottavasti se TV2:llakin vilahtaa se mun palvelin siellä jossain kohtaa. En ole ihan varma, että kuvasko ne sen ja mitä sieltä tulee. Mut TV2 ensi maanantaina 19.30, kunhan se nyt sitten oli. Ja näin. Niin siellä pitäisi ainakin pieni pätkä vilahtaa Herra Viherahoa. Ja näin. Niin näkevät, näette sitten jonkun verran täältä ehkä vähän paremmalla laadulla ja näin, ja ehkä viisaammin selostettuna ja näin, kun siinä toimittajat kuitenkin kertoo omia, tai voisin, mä en ole kattonut kovin montaa jaksoa kioskia, mutta muutaman jakson on tsiikannut ja oon mä noita Ylen noita juttuja tsiikaillut kyllä. Mutta en kyllä tänään, enkä eilen, enkä toissa päivänä, että on tälleen kesäisin jäänyt kyllä helvetin vähiin nämä kattelut. Joo, välillä videota tällaisesta kulmasta. Onhan näitä kyllä välillä ollutkin näitä kulmauksia tässä ja on yhtä sun toista tehnyt. Ihme, että mulle aina Facebookista tulee mansikkamainos. Sitä mä en niin kuin jaksa ymmärtää. Ja näin. Mitä mä mainostan? Hetkinen. Windows 10. Kun mä oon vittuillut tuolla yhdessä ryhmässäni niin Windows 10, niin nyt joku on sitä mieltä, että paljon mulle. Hetkinen, mitä siis, niin vittu, jos tolleen rupeaa ajattelemaan asiaa, niin kyllähän se tietysti saa käännettyä mainokseksi. Mä oon aina ollut muuten sitä mieltä, tää pomppasi ihan aiheesta toiseen, ei todellakaan mainostusta, vaan siis oikeesti mitä mä oon jo lukenut tosta Windows 10, niin mun mielestä se on täyttä paskaa. Ja näin, mutta onhan se mainosta. Kaikki julkisuus on hyvästä, nimittäin mullakin aina noita saatanan tempauksia silloin tällöin tuossa on ollut, niin mä oon huomannut, että kyllä niistä enemmän tai vähemmän hyötyä on ollut. Eli siis näin. Eli pitäisi pitää vaan turpa kiinni tuosta perkeleen Windows 10 huonoudesta ja näin. Mutta on tää kiva tää 3:lta aamuyössä ryhmä, kun täällä on foppakin on niin vitun vihasen näköinen tossa, että nyt riittää saatana. Pitäisikö aina ruveta varmuuskopioimaan jonnekin talteen? On se muuten oikeesti ruvettava naksimaan talteen. Mihinköhän mä näitä rupeisin muuten oikeesti? Minnekköhän mä näitä oikeesti rupeisin laittamaan talteen ja pitäisikö laittaa ihan kansio ylilauta? Onhan nää niin kivoja kuvei perkele, että siinähän olisi muuten jollekin idea, kun ottaisi noin kaikki foppakuvat tuossa talteen ja tulostaisi ne kauniina sellaisena värikopioina ja kaikki vitun 15-20 000 kuvaa, mitä internetistä löytyy. Ja pistäisi menee fopalle tuossa, kyllähän toi itsellä varmaan mielellään niitä kottikärryllä sinne veisi. Niin sekin saisi niinku työhuoneeseensa väriä. Tässä on joku toinen poliisi, niin täällä on joku vitun mustavalkoinen taulu tuolla seinällä. Olisi se paljon iloisempaa, kun siellä olisi ylilaudan ilosten ihmisten tekemiä
tekemiä tota, sellaisia huumorikuvia, niin ei tarvitsisi tonkapoliisin olla niin helvetin vakavalla naamalla tossa. Se voisi oikeasti joskus pikkasen hymyilläkin sille asiakkaalle, vaikka se kuitenkin on kuitenkin joku raiskari tai rosvo tai joku vastaava, mutta ei se siitä parane, vaikka sille vittu kuinka tota ärjyiset saatanan runkkari teit väärin. Niin saatas iloa senkin Fopan työhuoneen seinälle. Kyllä toi on tosi ankeen näköinen toi ikkuna tossa. Noi verhot perkele kaipais kyllä komistusta. Ei se mikään ihme muuten. On sillä penkki helvetin hyvä. Kyllä tollasesta varmaan pystyis tekemään pasiradioa ihan heittämällä. Ja toi näppiskin on hyvä, mutta siis kyllä toi on niinku niin aneemisen näköistä. Ei mitään. Ei oo edes niitä kukkasia eikä ei mitään. Toi virkapukukin on mun mielestä aika ane. Vittu, jos mä pääsisin oikeesti diktaattoriksi Suomeen, niin kyllä poliisikunta sais pukeutua silleen niin kuin kukkaisasusteisiin ja vähän sellaisiin iloisempiin ja pirteempiin väreihin. Ja poliisiautoissakin voisi olla kaikki kukkasia. Ja siis tiedättehän te ihmiset, kun hymyilee, niin toinen hymyilee takas. Noi on niin vakavia ihmisiä on poliisit, että ne vaan niin kuin tota... Ne ehkä sitten kuitenkin levittää tietyllä tavalla ahtistuneisuutta ja näin, mutta kun ne hymyilis, tossa on vähän yritystä, mutta toi on niin ankea toi ympäristö, että sinne kyllä pitäisi saada väriä vähän se elämää. Joku pari kolme spraypulloa tolle voisi olla hyväksi, että sai sitten oman maan mukaan maalalla noita tietokoneita ja pöytiä ja näin. Joo, vanhoja videoita on pistetty jokunen kappale menemään teille ja tosiaan niithän riittää tuolla palvelimella ja mutta kun siinä on se ongelma, että moni on kysellyt tiettyjä jotain videoita takaisinpäin, että pitäisi saada palautettua, niin niissä on perkele noita musiikkeja taustalla. Eli sieltä tulee niitä tekijänoikeusmerkintöjä, ja mä joudun joka helvetin videon tsiikaamaan läpi, mitä mä tonne laitan, että tota, et niin se ei vaan oo mitään kauheita musiikkia. Plus sitten, että siellä saattaa olla jotain semmoista kuvamateriaalia, mikä ei YouTubeen sovellu. Ihan itse tehtyjä tansseja sun muita ja tällaisia. Että kyllä sitä materiaalia kuulkaa sitten riittää, kun minusta aika jättää, niin kuka nää nyt sitten onkaan perinnyt, mä en sano sitä, niin kyllä teillä hupia tulee riittämään vielä ainakin vuoden pari kolme, jos niin kuin joka viikolle jotain, niin ehkä sitten, mutta jos kerran kuussa julkaisis jo jotain, ei kyllä meillä kerran viikkoa pitää tulla aina video, uusi hupivideo, niin sitä matskuu kuulkaas riittää, että eiköhän tämä maailma on menossa koko aika vapaampaa suuntaa niin monessa asiassa, että ne videot, mitkä joskus aikoinaan, eikä vielä tänä päivänä tuonne YouTubeen oikein sovellu, niin ehkä vielä joskus koittaa semmoinen vallankumouksellinen aikakausi, että ne sinne sitten saadaan ja sitten te saatte nauttia siinäkin hetkellä, kun mut on nakattu tonne jumalauta mullan alle, niin te voitte nauttia ihan uusista videoista. Ne ei ole kyllä HD-laadulla, mutta ei kai se tärkeintä ole. Ei ne 30-luvun leffatkaan mitään kovin laadukkaita ollut, niin kuin teknisesti. Juoneltaahan ne on sitten kuitenkin ihan jees. Nämähän on nämä viherrahon videot, niin nämähän on vailla vertaa. Nämähän on Suomen parhaita videoita. Kaikki ei vaan sitä ymmärrä. Siitähän se johtuu, että ei ole niin paljon katsojia ja tilaajia. Mutta tällaista. Joo, mä tossa just äsken kävin rontinkaa pihalla ja meinasin, että keittelisin vielä kahvit, mutta en mä taida tänään enää kahvia tässä jaksaa keitellä. Ja lueskelen vähän aikaa tätä internetin ihmeellistä maailmaa, uppaan tämän videon ja näin, niin kyllä tälleen tämä ilta menee tosi kivasti täällä, niin kuin, täällä meillä videoedit ykkösessä. Tänään oli muuten tilanne tossa, kun piti saada 3 videoa sinne teille katseltavaksi ulos, niin oli muuten tämä ykkösedit käytössä ja kakkosedit käytössä yhtä aikaa ja sitten tuossa peruskoneella olin sitten operoimassa 3, että on näitä pisteitä hyvä olla tässä, että pystyy sitten tarvittaessa tupettamaan vähän tehokkaammin kuin muut. Ja näin poispäin.
Että tällaista joskus silloin tällöin käy. Ei kovinkaan useasti tarvitse tällaisia juttuja, mutta joskus tarvii. Nyt oli tarve saada vähän sinne ja tänne ja kaikista ja näin, mutta yksi meni YouTubeen ja kaksi lähti muualle, että ja yhtä videoa piti pikkasen hieroa tossa ja junttaa se YouTubeen, niin joutui tekemään 3 koneella videoedittiä tänään. On se kiva, että näitä hierontanurkkia täällä meillä riittää. Niin kuin meillä on noita studioita kiinni, 3 kappaletta tässä talossa, että tossa on ykköstudio. Se pitää vielä rakentaa muuten. Nykyäänhän siellä menee ääni ilman, että sitä tarvii laittaa mitenkään päälle. Jos mä haluan kakkostudiosta tai kolmostudiosta tehdä jotain, niin mun ei tarvii ykköstä lyödä päälle niin kuin ennen vanhaa oli. Nykyään riittää, että lyö vaan kakkostudion käyntiin ja pistää 3:lta suoratoisto vittuun ja antaa palaa. Se on niin yksinkertaisesti. Se on vaan sitä äänen osalta näin, että pitäisi tehdä semmosia muutoksia, ja teenkin semmosia muutoksia, että ei ehkä tälle päivälle kerkeä, mutta viikon päähän pitää ehtiä. Eli tämmönen juttu, että mun ei tarvii ykkösen kuvajuttuja avata ollenkaan, jos mä haluan Se lisää sähkönkulutusta noin 45 wattia, toi muutos. Tuolla pitää olla yksi kuvakytkin aina päällä. Sen verran se vie. Ja sit pitää olla yksi toi, tää mikä vittu tää nyt on saatana, komposiittivideosignaali vahvistin päällä, mut se on jo tällä hetkellä siellä aina päällä. Se ei ole suunnitellusti päällä, vaan se on sen takia päällä, että se on ollut siinä räkkikaapissa, missä on nää äänipuolen kamat laitettu. Niin ei nyt sitten ole erikseen sitä lähdetty piirtelemään sieltä virroista mihkään, että 45 wattia lisääntyy teho, mutta toisaalta sitten taas niin kulutus tippuu muualla sitten taas vastaavasti sen verran, että toi muutos kannattaa tehdä. Ja sitä paitsi on siinä kytkimessä on kytkin, että sen voi sitten kuitenkin sammuttaa, jos sitä ei tarvi. Joo, vanhojen videoiden iltaa ja päivää ollaan taas vietetty. Noin on pääsääntöisesti 2007 tai 2008 vuosilta noin kaikki videot. Mä en nyt erikseen jaksanut kaikki ruveta kirjoittelemaan, kun se oli jotenkin tuntui vaan niin turhalta, mutta kun sit ei kuitenkaan suurin osa kansalaisista ei sieltä niin kuin osaa lueskella, niin se on se probleema. Mutta näin, nyt on saatu taas pikkasen kivaa staffia pihalle ja nyt ruvetaan nautiskelemaan tästä illan säästä ja pitää vielä tossa heräillä hyvissä ajoin, niin ei muuta kuin teille kuulkaas kaikille oikein hyvää yötä ja pitäkää lippua korkealla. Tossa on muuten 100-megainen Pentiumi tossa takana. Sieltä tulee hyviä pelejä. Mut ei muuta kuin pitetään lippu korkealla, hei jeikosta vaan, jookosta, kookosta. Hei pusi pusi ja hali hali, hei hei!